Villit kuviot on nopea hahmottamista, ongelmanratkaisua ja taktiikkaa yhdistävä hauska koko perheen lautapeli. Yhden pelin kesto on noin puoli tuntia ja peli sopii sekä lapsille että aikuisille. Säännöt ovat helpot ja pelin oppii välittömästi. Pelissä yritetään laudalla olevia värillisiä puulaattoja liikuttelemalla muodostaa kädessä oleviin kortteihin merkittyjä kuvioita. Pelin voittaa pelaaja, joka saa valmiiksi eniten korttien mukaisia kuvioita. Pelilaattojen muutokset aiheuttavat hauskoja ja yllättäviä tilanteita ja pisteitä voi tehdä jopa vastustajien pelivuorojen aikana. Pelaaja voi valita oman pelitaktiikkansa. Keräämällä pieniä helppoja kuvioita saa vähemmän pisteitä, mutta enemmän kuvioita valmiiksi. Keräämällä vaikeampia isoja kuvioita pelaaja saa enemmän pisteitä, mutta ottaa riskin, että kuvioita ei saakaan valmiiksi. Nuoremmat lapset voivat pelata peliä ilman vaikeita kuvioita, kun taas haastetta kaipaavat voivat jättää pelistä helpot kuviot pois. Aluksi pelilaudalla olevien laattojen on oltava satunnaisessa järjestyksessä yhtenäisenä kuviona. Kortit ovat omissa pakoissaan ja pelaajat ottavat 3, 4 ja 5 pakoista yhden kortin. Nuorin pelaaja aloittaa. Jokaisella vuorolla voi joko nostaa yhden kortin tai siirtää yhtä laattaa siten, että kaikki laatat koskettavat vähintään yhdeltä sivulta toista laattaa muodostaen yhtenäisen kuvion. Korteissa olevia kuvioita voi ilmoittaa saaneensa missä vaiheessa tahansa. Viimeksi siirrettyä laattaa ei saa siirtää, vihreä lukkonappula merkitsee viimeksi siirretyn laatan paikan. Kädessä voi olla kerralla vain 4 korttia. Kun kaikki pakat on nostettu, peli päättyy, kun joltain pelaajalta loppuu kortit ja hänen pitäisi nostaa kortti pakasta. Jokaisesta kortista saa sen arvon verran pisteitä ja käteen jääneistä korteista tulee miinuspisteitä. 3, 4 ja 5 kortit ovat -2 pistettä ja 6 ja V-kortit ovat -4 pistettä. Peli voittaa pelaaja, jolla on eniten pisteitä. Jos kahdella pelaajalla on saman verran pisteitä, voittaja on se, jolla on enemmän suurempi arvoisia kortteja.